Huomenta täältä aurinkoisesta Mikkelistä jälleen. Aamu on ollut aika kiireinen, niin kuin aina. Susun aamut ovat hyvin kiireisiä. Ja olette pitänyt mut kiitettävästi kiireisenä tänäkin aamuna. Aletuotteita on vielä ihan kivasti siellä meillä saldoilla. Niistä mä laitoin linkkiäkin tuohon aikaisempaan julkaisuun, että mitä siellä tarjolla on, ja voin vielä laittaa tämänkin julkaisun yhteyteen sitten tiedot niistä, että mitä aletuotteita voisi olla saldoilla. Mulla on aina Susuna vähän huono tapa, että mulla tahtoo unohtua tämä meidän olemassa oleva kevätmalli tai kausimallisto ja perusmallisto näiden Susun esittelyjen osalta. Ja niin tänäkin Susuna. Ja nyt mua oikeastaan niin kuin vähän harmittaakin tämä asia, koska meillä on ihan super alennukset nyt, poikkeukselliset tämän syksyn tai tämän kevään mallistosta. Eli kevätmallisto oikeastaan lähestulkoon kokonaisuudessa on 30% alennuksessa. Perusmallistosta saa 20% ja jotkun kevätmalliston tuotteet on 10% alennuksessa, mutta kuitenkin kaikista niistäkin saa alennusta. Ja siellä esimerkiksi on tosi kivoja yläosia, joista ja samoin housuja, joista on se -30% alennusta, ja ne on ihan niin kuin sitten kohtuuhintaisen, tai hyvät hinnat jää niillekin sitten. Mulla on nyt yllä tää vihreä Ellen toppi, joka on Tenselistä valmistettu tämän meidän tuon sporttivaatemalliston pohjalta valmistettu tämä toppi. Tässä on kauniit olkapään istutukset, tuolla viehättävät rypytykset, ei mitkään semmoiset ybersuuret Dallas Dynastia tyyliin, vaan tämmöiset niinku silleen, että ne on viehättävän näköisesti tuo ilmettä olkapäille. Täällä on leveä vyötärökaistale täällä siis helmassa, ja se stailaa tätä mukavasti. Tänne jää kivasti väljyyttä tänne paidan sisälle. Mulla on tästä M-koko päällä, mikä on nykyisin mun normi Lola-koko, niin joistakin voi mahtua S-koko, joistakin sitten taas L-koko, mutta että yleisimmin mulla on Lola-vaatteista nykyään M-koko hyvä. Jalassa mulla on meidän perusmallistosta tutut Fleur Pantsit, jotka on tämmöiset sivuvetoketjulla olevat housut. Nämä joustaa ihan hirvittävän mukavasti. Ja meidän ne perusmalliston mustat ei jousta niin hyvin kuin nämä. Nämä tosiaan niin kuin on ihan superjoustavasta materiaalista. Tässä tosiaan kans tää leveä vyötärökaistale, tilaa 2 vyölle, eli ohuemmalle ja kapeammalle vyölle. Täällä menee niin kuin vyölenkit myös. Vahetaskut täällä takana. Silleen kivalla paikalla, että se antaa vähän semmoista kohotusta tuonne takapuolelle. Ja kivan kokoiset taskut. Mulla on nyt näistä long-versio jalassa, eli näitä on saatavina 2 eri lahkeen mitalla. Tää long on 5 senttiä pidempi kuin se tavallaan sen normilahkeen mitta. Mutta että nämä long-lahkeen mitalla on mulle semmoiset tuonne nilkkaluun päälle, ja sitten se lyhyempi lahkeen mitta, normilahkeen mitta on semmoinen selkeästi 7/8 lahje mullekin, ja mulla on tosi matalat jalat. Ja näille tosiaan 77 € jää näille housuille hinnaksi, ja paidalle jää hinnaksi, nyt kun mä sen täältä vielä kurkkaan, niin se jää 53,90 tälle tenseliselle paidalle. Tämä paita löytyy myös tästä upeasta Goa Soft Nougat-kuosista, eli tosi kaunis tämmönen Goa kuosi ja kaunis nuga, ja ihan älyttömän hyvin istuu tähän Fleurin kanssa tämä
tämä toinenkin väri. Eli tätä saatavilla kahdessa eri värissä ja niiden hinta on tosiaan sen 53,90 näiden paitojen. Sitten mä laitan, meillä oli tuossa siis Susun unikkeihin tuli myyntiin semmonen sinisävyinen, vähän turkoosiin vivahtava sinisävyinen Lovisa Top, jonka hinta on niissä Susun unikeissa tuo 57 €. Mä näytän täältä sen Lovisa Topin kuvan. Eli kudotusta pellavasta valmistettu kaunis Lovisa Top. Mulla on nyt tää Lovisa Top yllä cream värissä. Tää on kans kudottua pellavaa. Ja tämän Lovisa Topin hinta tässä Susun alennuksien myötä on 47 €. Tämän valkoisen Lovisa Topin kanssa mä ehkä laittaisin, tai tämän kriimin värisen, laittaisin ehkä toisen väriset rintaliivit. Mulla sieltä nyt tummat rintaliivit aika kivasti paistaa. Voisin pitää ehkä toppia alla, mutta voisi olla sitten myös punaiset tai ihonväriset rintaliivit, niin se ei niin selkeästi sieltä nuo rintaliivit kuulla läpi. Mutta ihana, tosiaan tämä kudottu pellava on tämmöistä vähän eläväpintaisella struktuurilla tämä kankaan pinta. Siellä langan paksuus vaihtelee, niin se antaa tuommoisen eläväpintaisen struktuurin. Jos olette joskus ostaneet Lolalta pellava viskoosi neuletakkia, niin siinä on hyvin samanlainen neulos kuin tässä pellava neuloksessa. Sen lisäksi, että tätä oli saatavilla nyt se tuo turkoosin sininen tai smoky blue väri, niin sitten tätä on saatavilla myös aina värikkäänä mustana. Ja tämä musta, no mä vilautan tämänkin päälle, niin huomaatte sitten miten se ei ehkä tarvi niinkään sitä alustoppia sinne. Eli tästä ei näy läpi. Mulla oli äsken tuo vaalea on M-koko ja tää on L-koko. Ja mä voisin oikeastaan, jos mä haluaisin tämmöisen hyvinkin rennoistuvuuden, niin mä voisin ottaa tästä tämän L-konkin. Ja mulla on sitten myös tämä SK:ssa. Eli tää on vähän kans semmonen, että miten paljon irti iholta tämän haluaa, niin voi vähän niiden kokoluokkien kanssa leikitellä. Tähän näiden housujen kanssa ja erityisesti tuon cream-värisen Lovisa Topin kanssa, mutta nyt myös mustan kanssa käy ihan sikamakeesti tämä Magnolian kaftan, joka on samaisesta tenselistä valmistettu kuin oli äsken tuo Ellen Top samasta kuosista. Eli tämä on tätä Goa Soft Nougat kuosia. Raskaasti laskeutuva, semmoinen niin oikein laskeutuva takki. Meillä ei ole ollut nyt tässä mallistossa neuletakkeja, niin tämä Magnolian kaftaan on vähän sen neuletakin asemesta käytettävissä niin kuin näissä tai voi pitää neuletakin asemesta. Tälle jää hintaa 83,30. Eli tosi kaunis ja semmoinen niin kuin juurikin kesäisille keleille oikeinkin ihastuttava. Niin voi yhdistää mustan kanssa, farkun kanssa ja tämä niin kuin rennosti asettuu ylle. Ihan super mukava vaate. Toinen semmoinen supermukava vaate, jota on paljon kehunut ja jota on paljon myös myyty, niin on tämä Larissa kimono. Tämä on 100% puuvillasta valmistettu ja tämä on tämmöistä, niin kuin mä oon monesti kutsuilla sanonut, että tämä on vähän niin kuin vaippaharsoa, olisi tämä kangas, tosi ihanan pumpulimaisen pehmeätä. Ja tämän voi asetella hyvinkin monella tavalla. Sen voi laittaa tälleen kimonomaisesti, solmia sen kiinni. Se asettuu tosi nätisti. Tässä pitkät hihat.
tämmöiset leveät pitkät hihat. Sen voi asetella niin, että se jää vähän tuosta auki ja niin, että alustoppi tai paita jää näkyviin. Tai sitten sen voi asetella niin, että solmii sen täältä takaa kiinni, jolloin se asettuu aika kauniisti ja linjakkaasti, niin kuin jakkumaisesti ylle. Ja se tosiaan on tosi miellyttävä. Ja tämän Larissan hinnaksi jää nyt sitten kans se 83,30. Eli ihan super mukava Larissa kimono. Sitä nyt en tarkistanut viimeisimpiä saldoja, mutta eilen on ollut saatavilla M:stä ylöspäin. Mulla oli nyt S-koko tuossa päällä. Larissahan on myös sitten toisenlainen 100% puuvillasta valmistettu kimono. Tämä on hyvin eri henkinen, ihan täsmälleen samanmallinen, mutta kun tämä on tämmöistä niinku farkkumaista kangasta, tämän voi kans sitasta ihan kokonaan niinku tälleen kimonomaisesti. Samoin voi jättää sen auki tai laittaa niinku linjakkaasti jakkumaisesti tältä selästä kiinni, jolloin se asettuu tosi niinku, kauniisti. Ja tämän hinta on nyt se sama 83,30 ja tätä oli vielä ainakin eilen saatavilla kaikissa kokoluokissa. Eli menee tosi kauniisti farkkuna. Tämä on tosi kevyttä, mukavaa materiaalia. Tässä itsessään ei ole joustoa, eli elastaania ei ole tässä kankaassa ollenkaan, mutta ihan uskomattoman hyvä leikkaukseltaan, niin se kyllä menee silleen kevyen takin asemesta, mutta myös sitten menee jakun asemesta. Ja tässä tosiaan tosi kaunis tämmöinen kiilto tässä farkkumaisen kankaan pinnassa. No sitten kun mulla oli tuo Lovisa Top, otetaan toisen värinen Lovisa Top päälle. Eli Lovisa on nyt tuosta 100% pellavasta valmistettu, mutta myös sitten 100% puuvillaneulosta ilman mitään lisätäyteaineita, eli ei elastaania eikä mitään, niin on valmistettu myös, tai on myynnissä 2 eri värissä. Mulla oli päällä tuo sinisävyinen ja nyt on tää peike. Tässä on ihan hento raidotus tässä Lovisa Topin pinnassa. Ja tosiaan se sinisävyinen on sitten tässä. Ja mulla tosiaan tää sininen on S-koko ja tää peike on L-koko. Ja voisin ihan kumpaa tahansa käyttää. Että vähän riippuen siitä, että miten paljon irti iholta haluan sen olevan. Eli tosi miellyttävä paitamalli tuo Lovisa. Sitten laitetaan Julia päälle. Eli Julia on meidän hienoneuloksesta tehty keveä neulepaita, jota voi pitää kyllä ihan niin kuin vaikka harteilla, kun lähtee liikenteeseen ja sitten voi laittaa sen ylle. Eli tässä hihansuissa leveä resori. Mulla on nyt tästä L-koko päällä. Mä haluan, että se on niin kuin hyvin rennosti irti iholta. M-kokokin on ihan ok ja pystyn M-kokoakin käyttämään, mutta tykkäsin, että tää on tämmönen niin kuin rento ja se, että sinne mahtuu vaikka tarvittaessa jotakin allekin. Ja tämän kanssa esimerkiksi sitten voi yhdistää neuletakkia kuin farkkutakkia. Eli meillähän on nyt ollut kevätmallistossa oikeastaan 3 farkkutakkia tai 2, mutta tämä My Denim on ollut 2 eri värissä. Ja tämä valkoinen on nyt sitten tuolla miinus 30 pinnaa. Eli huomaatte, että tämä neule asettuu hyvinkin, tämä on hyvin ohutta ja hentoa tämä neulos, niin se asettuu aika kivasti tänne farkkutakin alle.
eikä jää kinnaamaan eikä punnaamaan mistä. Farkkutakki mulla on nyt SK:ssa yllä ja kurkistetaan sillekin vielä sitten oikein tiukka hintakin. Mistäs asti mä niitä löydänkään? Eli Julia neule on 76,30, flöörit oli ne 77 ja sitten on nämä farkkutakit, kun mä löydän. No, sepäs ei nyt suostunutkaan löytämään, mutta farkkutakki valkoinen tosiaan myös sen 30% alennuksella tämän näistä supersunnuntai-kamppiksesta tuossa. Tälle jää kans se 83,30 hinnaksi, sama kuin noille Larissa kimonoille. Eli Maidenimhän on ihan superjoustavasta materiaalista valmistettu ja se venyy ja paukkuu. Ja niin kuin nyt huomasitte, että mäkin voisin esimerkiksi tätä S-kokoa pitää päälläni ja mulla mahtui neule sinne alle, niin se on ihan silleen kiva. Sitten meillä on Tube Svetaria. Tube taisi olla tässä sinisessä värissä pienin koko loppu, mutta muita taisi olla vielä saatavilla. Ja harmaana on sitten molemmissa tai kaikissa kokoluokissa. Tubessa on tuplakoot, eli XSS, LM ja XL kautta XXL koot. Ja tää on kans tälle hyvin vahva suositus. Tää on ihan ykköslemppari mulle. Eli tää on aika lyhyt tää malliltaan, eli mä tykkään pitää täällä toppia alla, mutta jos nostaa käsiä korkealle ylös, niin ei tule paljastaneeksi napaa. Leveä resori tuossa hihansuissa, sitä voi kääntää haluamallaan tavalla. Ja tää on tosi kauniisti laskeutuvaa, hyvinkin miellyttävän tuntusta ihoa vasten. Ja tosiaan tämä on tämmöistä ribbineulosta, joka joustaa, venyy ja paukkuu. Eli tässä lähinnä sen selän pituus ehkä on se suurin, mikä vaikuttaa siihen, että miten sen haluaa pukea ylle. Toinen värihän tästä oli sitten tämä. Laitan tuosta kiinni, mä soitan kohta takaisin. Toinen väri oli tämä harmaa tästä Tube Svetarista. Sitten ihana Aimable-paita on semmonen, joka meille tuli, tai joka oli jo mallistossa viime keväänä. Ja tää on kyllä kans semmonen lempparipaita. Eli tässä hyvin onnistunut kuosi, kaunis sininen ja valkoisella pohjalla tämä Beauty Soft White. Täällä on hienot yksityiskohdat täällä, täällä hihassa on tämmöiset veistokselliset nuo vekit siellä ja sitten kauniit hihaistutukset täällä. Kivan kokoinen päänti. Ja mulla on nyt tästä M-koko päällä, S-kokokin olisi ihan ok. Se on silloin vaan vähän enemmän kiinni iholta. Ja sitten tämän kanssa yhdistyy esimerkiksi tämä farkkurotsi aika kivasti. Tämä on nyt mulla M-kokoinen sininen My Denim Jacket. Tämä on nyt semmonen, josta saa sen 10% alennuksen. Näitä oli muutama poikkeus, eli tämä My Denim, sitten tuo uusi musta tenselinen Make a Wish hame ja sitten mustat konkreetit. Ja oli vielä ehkä joku, mutta nyt en ihan muista, että mikä se oli. Hei, mulla on ihan täysin jäänyt unholaan Anna Top, joka on kans näitä omia suosikkeja, jotka on ollut jo itsellä käytössä tästä mallistosta tosi pitkään. Eli
viskoosi trikoinen Annatop. Eli Annatop on meille entuudestaan tuttu malli. Se on tämmöinen V-pääntiellä kaunis ja onnistunut leikkaus, takaa vähän pidempi, edestä lyhyempi. Mulla on tää M-koko ja M-koko on tästä mulle tosi hyvä koko. Annatoppia meillä on myös sitten, mihin mä sen laitoinkaan, valkoisena. No, mulla oli omasta mielestään, no tässä. Valkoisena, jossa on tämmönen herkkä kasvi tai kukkakuosi siinä. Ja Annatoppien hinta tässä Susuna on, jahka mä löydän sen täältä, 38,50 on Annatoppien hinta. Eli ihan super kivat hinnat myös Annatopeille. Ja sitten housut, mitkä on kans niinku omat lempparit, niin wood pantsit, tai wood jeansit. Ja nämä on meille kans jo entuudestaan tuttu housumalli. Tää on ihan super joustava materiaali. Tässä on tuonne ihan reilusti vyötärölle nouseva siis että sopivan korkuinen vyötärö, kivat taskujen paikat. Tän parempia farkkuja ja mukavimpia farkkuja ei voisi löytää. Eli näille myös lämmin suositus. Ja 77 € oli näidenkin farkkujen hinta. Ja sitten nuo konkreette chino tai konkreette pantsit on chinokankaasta valmistetut 4 nappia stailaa näitä housuja. Tosi kans mukava, täyspitkä chinomallinen tai chinotyylinen housu. Nämä on mulle MK:ssa semmoset kapeet, hyvin istuvat. Eli kivat housut. Mä linkkaan tähän nyt tämän liven yhteyteen ton hinnaston, mistä näette, että mitkä on näiden kevätmalliston ja perusmalliston alennukset. Ja nämä on nyt myös sitten semmoisia alennuksia, joita ei kannata ohittaa. Esimerkiksi erittäin vahva suositus tälle Annatopille, olipa se tuossa valkoisessa tai mustassa värissä. Samoin fleur pantseille, noille mustille woodeille tai sitten noille peikenvärisille konkreeteille. Ihan älyttömän suuri suositus. Ja ne on semmoiset housut, mitä et tuu katumaan, jos ostat ne. Ja ne on tosiaan nyt kaikki sen 77 € nämä housut. Ja sitten ei pidä tietysti unohtaa myöskään Ice Babyjä, eli Ice-lekkareita mustana. Nämä on meidän perusmalliston vaatteita, eli 20% alennusta. Ja sitten tämä Stone Grey ja Purple Fig, niin näistä saa sen 30% alennusta. Eli Ice-lekkareillekin jää hintaa, kurkistetaan täältä, 45 € jää Ice-lekkareille värillisille ja 47 € jää noille mustille. Eli ihan älyttömän lämmin suositus. Nehän on ne lekkarit, joihin ei tartu hameet. Niitä voi pitää vähän alushameasemesta. Ihan superhyvät lekut. Ja ne on semmoiset, joita ei kannata liian isoina ottaa, koska ne pitää istua silleen napakasti, että ne säilyy hyvin ylhäällä. Ja niissä leveä vyötärökaistale, joka pitää tätä römpsykkääkin siellä vähän sitten niin kuin timmimmässä kunnossa. Mut hei, nyt ei tässä tämän enempää. Laita mulle viestiä, jos kiinnostuit jostakin. Aletuotteita on vielä kivasti saatavilla. Niistäkin laitoin sitä katalogia. Tätä upeata Hedda Mekkoa
on saatavilla, ainakin äsken oli vielä saatavilla, kaikissa kokoluokissa. Sitten Fiona Mekkoa kaikissa kokoluokissa. Ja sitten myös tätä Stella Kaadieta kaikissa kokoluokissa. Eli käy kurkkaamassa kuvastot, tee tilausta koko tämä päivä. Huomiseen aamupäivään asti sulla on aikaa tehdä tilauksia. 11 kohan meiltä katoaa nämä susutuotteet tuolta meidän järjestelmästä, mutta oikeastaan mä toivoisin, että kun tuo työpäivä on hyvinkin hektinen aina tuolla arjessa, että tekisit tilauksen jo tämän illan aikana sitten, jos keksisit jotakin, mitä haluat sieltä vielä. Ihan huikeita alennustuotteitakin on vielä jäljellä. Esimerkiksi siellä on sitä dressipaitaa ja sitten on noita Wood-farkkusortseja. Samoin oli konkreette farkkusortseja ainakin XS ja SK:ssa vielä jäljellä. Eli siellä on paljon semmoisia tuotteita, että oli ihan pökerryttävää katsoa itse ne hinnat, että millä niitä nyt meillä Susussa myytiin. Osa tietysti, niin kuin oli odotettukin, niin myytiin ihan siinä startissa loppuun, etten ihan kaikille kaikkea ehtinyt saamaan, mutta hirmu kivasti siellä oli tuotteita saatavilla. Joten kurkkaa kuvastot, nakkaa mulle viestiä, jos jotakin haluat vielä itsellesi ottaa. Oikein hyvää sunnuntaipäivän jatko. Nautitaan auringonpaisteesta ja annetaan lämmön helliä meitä. Moikka!